Mä oonkin nähty Venäjällä. Mitähän moneen osa se manki on mennyt? Eikö sulla ollut 2,1 tuhatta? No niin. On Anna tervan. Halo. Halo. Terve. Terve. Onks sulla semmoista 72 MNS mankkia? On. Joo, Sipoon puolella nähnyt semmosen just. Missä? Sipossa. Sipoossa. Missä on Sipoo? Se on tällä Keravan lähellä. Joo, se on niinku tuolla. Onko se nyt ihan varma? Joo, se semmonen musta manki. Ketjuväri? Ketjuväri, en mä tiedä. En mä vaan näe, kun se ajoi siitä ja tuli niinku neekeri. Vittu. Haluatko laturi? Joo. Mä olisin halunnut niinku sellaisia oikeita havaintoja siitä. No haluatko?